Ämpäräpälä! Ämpäräpälä, no ämpäräkälä, hää? Ämpäräpälä, simmäräpälä, väärälpälä, sämpäräkälä. Sämpäräpälä, Aivan namupoikia oli siinä Wild Boysissa. Se on aivan ihania. Mä en kyllä tiedä kuinka niinkin ihanat miehet kuin Jukka ja Jarppi voi päästää tuollaisen iljettävän otuksen tänne studioon. Missähän se Jarppi muuten viipyy? En mä tiedä. Mutta kyllä mulle odotellessa kelpaisi toi kameramieskin. Joo, se on kyllä aika seksi. On. Mä en jaksa millään odottaa enää mennä äkkiä katsomaan Jukkaa ja Jarppia, kun ne on kesätöissä. Mikään ei ole parempaa kuin miehen ikinä vartalo. Joo. Toivottavasti sinne sais palkkaakin, ne vois viedä meidät sitten johonkin diskoon. Joo. Mennään katsomaan. Sä oot mun tukan päällä! Siis, millä sä luulet, että me saadaan miehiä, jos sä heti paljastat? Joo, ei noin kato Wild Boysin eläimet meidän eläimillä pärjää, kun kumminkin sika on maailman vaarallisin eläin. Joo, sehän syö ihmisen ruohon 2 sekunnissa. Mitäs muuten noin, kun sä oot nykyään tangokuningas, niin ootko sä ruvennut pyörittää kaikkia naisia, juomaan viinaa ja ajaa kännissä? Ei, kyllä täytyy sanoa, että niinku hyvin siivosti ollaan oltu. Mitäs nää? Toinen toistaa hirveämpää. Pakko kai se on nyt tunnustaa, että mä kävin täällä studiolla viime viikolla ja sua ei näkynyt täällä, että oli pari tosi hyvän näköistä daamia. Mä en voinut mitään. No nää haisee niin erottisesti latautuneelle, että... Mä vien nää. Ei kai siinä mitään. Mennään kattoo sun ruunaus. Mä oon kuullut, että sä oot saakeli tosi hyvä ton käsijarrunkaan. Mä oon toiselta nimeltä Käsijarru Leppälä. Mennään kattoo Dudesen elämää heti sen jälkeen Jerry Springer. Niin. On se vaan rautaa se Jarppi, tuolla lailla ihmistikkataulun. Mutta niinhän ne kaikki tukevat miehet on. Oot kyllä sen näköinen pukki, että kun sä meet savupiipusta, niin sä oot ihan varmaan tukoksessa siellä. Mutta kyllähän sä tiedät tämän meidän työnjao, että sä meet piipusta ja mä menen sitten ovesta sinne makuukamariin. Ho, ho, ho! Ei muuta kuin ristuksen hyvät joulut kaikille ja toivottavasti saatte oikein paljon joululahjoja. Älkää syökö kinkkua, koska sieltä on ystäviä. Syökää poronlihaa. Katkoon jälkeen Jerry Springeri ja sitten me päätetään tältä Korvatunturin tunnelmasta. Lähdetään paketin jakoon. Mä muuten oon sitten oikea pukki. Ei! Jarppi! Jukka! Älä potki seitan ja pää. Heippa! Moi, Justiina tässä. Joo, ja Jarppiina. Mä oon prinsessa. Niin kuin se Krissäkin, mutta oon mä mun mielestä paljon kauniimpi. Täällä ei kyllä rantaa näy missään, mutta ihan Jukka ja Jarppia varten tällä yritettiin. Vähän täällä on kylmä, mutta ei se haittaa. Tanssaistelisitko sä vähän sillä lailla intialaisesti, oikein niin kuin Jack Blackille, kun se on tossa tulevassa ohjelmassa? Onko se sama kaveri, joka näyttää vähän Jarpilta? Joo. Oi, se on niin ihana, mä voin vetää mun bravuurin. Se on rokkimiehi. Ui, kun sä oot... missä? Käykö sä jossain tunneilla? Pakkohan näillä liikkeillä jo käydä tunnilla ja tää on omasta päästä. Hei, tiesitkö sä, että se Jack Black on tässä tulevassa King Kong-leffassa? Ai siinä, jonka se Peter Jackson Joo, ja mä kävin kohan syntymässä siitä naisroolia varten, jos se pelastaisi mut sieltä tornista. Saikko sen? Mutta hei, mennään kattoo Jack Blackia. Se on niin ihana. Ja toivotaan, että pojat tulee tänne sillä aikaa. Voi, että tää poni on kiva. Oi, ihanaa. This pig is eating my hair. Karibialla me piletetään.